Tervetuloa kuuntelemaan optiikan kurssin lukua 3.2, eli aaltoyhtälö on nyt sitten kyseessä meidän tarkastelussa tällä videolla. Ja tämä on jatkumoa siitä luvusta 3.1, jossa tarkasteltiin aika abstraktilla tasolla häiriön etenemistä Z-suunnassa. Eli jos aloitetaan ihan pikaisesti tämä jonkinlaisella motivaatiolla, että minkä ihmeen takia meitä kiinnostaa differentiaaliyhtälöt, niin fysikaalisia dynaamisia ilmiöitä, niin usein kuvataan differentiaaliyhtälöillä. Esimerkiksi tässä meidän kurssilla niin tämä etenevä valo niin on erittäin luontevaa kuvata differentiaaliyhtälöiden avulla. Toinen esimerkki, missä differentiaaliyhtälöt tulevat aika paljon vastaan, niin on esimerkiksi kvanttimekaniikka, Hamiltonin yhtälöt, niin edespäin. Mutta myös tämmöinen virtausoppi, Navier-Stokes-yhtälöt, niin kyllähän sielläkin asioita ymmärretään aika pitkälti differentiaaliyhtälöiden avulla. Eli jos me tiedetään systeemin tila tietyllä ajanhetkellä, tietyssä paikassa, jos me tiedetään se systeemin tila, ja jos me tiedetään, miten se kehittyy, eli jos meillä on olemassa jonkinlainen differentiaaliyhtälö, joka kertoo meille, miten se muuttuu se ilmiö, miten se muuttuu se meidän tilanne, niin sittenhän me voidaan jotenkin ratkaista se differentiaaliyhtälö. Jos me se osataan tehdä, niin sittenhän me osataan kertoa, että miten se tilanne kehittyy. Esimerkiksi tähän virtausopin esimerkki, jos siihen palataan, niin jos me tiedetään joku neste, miten se virtaa, minkälainen virtaus sillä on tietyllä ajanhetkellä jossain putkessa, ja me tiedetään, minkälaiset differentiaaliyhtälöt sitä nesteen virtausta kuvaavat, niin sittenhän me voidaan ratkaisemalla nämä differentiaaliyhtälöt, niin me voidaan täysin selvittää, miten se neste siellä putkessa virtaa. Tai vaikkapa jos mietitään, että ei nesteen sijasta, niin mietittäisikin kaasua. Vaikkapa joku ilmamassa, joka etenee jättimäistä tuulivoimalan ropeilia kohti. Kuinka se pyörteilee siinä. Miten se vaikuttaa, miten se osuu siihen tuulivoimalaan ja niin edespäin. Että tämmöisissä asioissa niin usein on aika hyvä kuvata tilannetta differentiaaliyhtälöiden avulla. Ja tämän motivaation jälkeen niin mennetään sitten ihan itse siihen meidän substanssiasiaan, eli selvitetään sitten seuraavaksi, miten me voidaan sitten kuvata valoa, etenevän aallon liikettä tänne Z-suuntaan differentiaaliyhtälön avulla. Eli selvitetään nyt sitten, millainen differentiaaliyhtälö kuvaa etenevän aallon liikettä. Ja spoilerina teille, niin mehän tämä jo teille näytettiin ihan niissä ensimmäisissä luennoissa, miltä se aaltoyhtälö näyttää, mutta käydään sen nyt kuitenkin uudestaan läpi vähän pidemmän ajan kanssa, että me vähän enemmän ymmärretään, mistä on kyse. Eli niin kuin viimeksi nähtiin, niin jos me halutaan tänne plus- tai miinus z-suuntiin sen mielivaltaisen häiriön etenevän, niin sen aallon ratkaisun, eli psiin, pitää olla silloin muotoa, että tämä psi, joka nyt voi riippua paikasta Z ja ajasta T, niin sehän on mielivaltaisesti nyt sitten se meidän funktio F, jota aiemmin tarkasteltiin, joka sitten riippuu paikasta Z ja ajasta T tuon argumentin mukaisesti. Eli kun me muutetaan tuo argumentti tuohon muotoon, niin me saadaan tuo mielivaltainen häiriö etenemään tuolla nopeudella V, kun me pistetään tuo aika kulkemaan eteenpäin. Eli me voitaisiin merkitä tätä meidän alkuperäistä argumenttia tuolle funktiolle f, eli z plus miinus v kertaa t, niin me voidaan merkitä sitä ihan vaan uudella muuttujalla, eli z pilkulla. Ja sen jälkeen me saadaan sitten asioita vähän eteenpäin. Mitä me nyt halutaan tehdä, niin me sitten otetaan ja derivoidaan tämä meidän aalto psi ajan ja paikan suhteen. Eli lasketaan nyt sitten nämä osittaisderivaatat, ja me lasketaan nyt osittaisderivaatat, koska nythän meillä on kyseessä usean muuttujan funktio, niin ei mennä niillä kokonaisderivaatoilla tai derivaatilla ylipäätänsä, vaan mennään osittaisderivaatilla eteenpäin. Eli tämä dou psi per dou z on siis osittaisderivaatta tuosta aallosta psi tuon paikan z-suhteen. Ja mehän voidaan tuonne nyt psiin pistää nyt sitten tuo meidän funktio, ja pistetään sen tuosta z-pilkusta ensin riippumaan,
eli sitten meidän pitää laskea ketjusäännön mukaisesti niin osittaisderivaatta f:stä, joka nyt riippuu tuosta z-pilkusta. Ja sitten vastaavasti meidän ketjusääntöä hyödynnetään, niin meidän pitää laskea tuo osittaisderivaatta dou z-pilkku per dou z. Eli ihan vaan pistetään tuonne psiihin tuo meidän funktio, ja lasketaan tuo osittaisderivaatta. Hyödynnetään ketjusääntöä, ja tuostahan me nähdään, että tuo meidän funktio, tai oikeastaan meidän muuttuja z-pilkku, niin sehän sen osittaisderivaatta z:n suhteen niin on ykkönen, jolloin tästä derivaatasta tulee ihan vaan dou f per dou z-pilkku. Eli siihen se supistutaan meidän ensimmäinen osittaisderivaatta tuon paikan z-suhteen. Ja nyt lasketaan sama asia, eli lasketaan osittaisderivaatta tuosta meidän aallosta psi nyt ajan suhteen, eli lasketaan tämmöinen dou psi per dou t-termi, eli osittaisderivaatta aallosta psi ajan suhteen. Ja ihan vastaavasti sijoitetaan tuonne psiin paikalle tuo meidän f-funktionaalinen muoto, mikä sillä onkaan, ja sitten ketjusääntöä hyödyntää, niin se voidaan kirjoittaa tuo osittaisderivaatta, että se on funktion f osittaisderivaatta tämän muuttujan z-pilkkusuhteen kertaa sitten tämän muuttujan z-pilkku osittaisderivaatta ajan suhteen. Ja nythän me nähdään tuolta, että okei, tuo z-pilkun osittaisderivaatta ajan suhteen, niin se ei enää ole ykkönen, koska z-pilkkuhan on z plus minus v kertaa t, niin sieltähän tulee sitten plus minus v kertoimeksi eteen. Eli mitä me nähdään, niin tämä on siis yhtä suuri kuin plus minus v kertaa sitten edelleen tuo osittaisderivaatta tuosta meidän funktiosta, dou f per dou z-pilkku. Eli tämä on se jippo, mitä tässä nyt niin kuin tapahtuu. Pitäkää mielessä, miten asioita derivoidaan. Sitä me tehdään paljon meidän fysiikan kurssilla. Eli ihan vaan muuttujan vaihdoksen seurauksena niin tuo osittaisderivaatta ajan suhteen niin saa tuon plus minus v kertoimen. Ja sitten edelleen meillä on tuo osittaisderivaatta f:stä muuttujan z-pilkkusuhteen. Ja nyt mitä meillä on? Meillä on yhtälöpari. Ja molempien yhtälöiden tuolla aivan oikealla puolella meillä on samannäköiset osittaisderivaattatermit. Eli meillä on molemmissa tapauksissa tuo dou f per dou z-pilkku. Jos asetetaan ne yhtä suureksi, niin me saadaan sitten yhdistettyä yhtälöt yhdeksi yhtälöksi. Jos vasemmalla puolella meillä on dou psi per dou t, joka sitten on yhtä suuri kuin plus minus v kertaa dou psi per dou z. Eli otetaan nuo kaksi yhtälöä, mitä me nyt äsken just laskettiin auki, ja yhdistetään ne. Eli sijoitetaan tuonne vaan toiseen yhtälöön tuo dou f per dou z pilkku. Ja saadaan tämmöinen yhtälö. Tämä voisi olla aaltoyhtälö, mutta tässä on vielä ongelma tässä yhtälössä, jota nyt sitten seuraavalla kaudella käydään läpi. Eli tämä meidän yhtälö, joka me saatiin, mä kirjoitan sen ylös uudestaan tähän näin, niin ongelma on tuo plus-miinus merkki tuossa nopeuden edessä. Eli meillä on erilainen differentiaali yhtälö riippuen siitä, halutaanko me, että se aalto etenee positiiviseen vai negatiiviseen z-suuntaan. Ja se ei ole hirveän fysikaalista, jos mietitään, että me halutaan kuvata jotain fysikaalisesti järkevää ja mielekästä aaltoa, niin sillä koordinaatiston valinnalla ei pitäisi olla mitään merkitystä siinä sen fysikaalisen ilmiön kuvauksessa. Eli ongelma on tosissaan tuo suuntariippuvuus tuossa noin. Me emme halua tällaisia differentiaaliyhtälöitä, koska se fysikaalinen totuus, mikä meillä on, niin sen ei pitäisi riippua siitä valinnasta, missä koordinaatistossa me asiaa tarkastellaan. Et jotenkin niin kuin, tämä vastaisi jotenkin sitä mielikuvaa, että minulla on taskulamppu ja sitä tulee valoa ulos ja mä osoitan sitä taskulamppua tuonne positiivisen z-suuntaan ja se etenee tietyllä nopeudella ja sitten kun mä käännän sen taskulampun jonnekin niin miinus z-suuntaan, niin yhtäkkiä se valon eteneminen onkin erilaista. Ei se näin voi mennä. Joten jotain pitää tehdä. Ja tämä on se jippo, johon aina kyllä mennään eri fysiikan osa-alueilla. Et jos ensimmäisen kertaluvun differentiaaliyhtälöt ei riitä tai ensimmäisen kertaluvun polynomi ei riitä approksimoimaan tilannetta, niin sitten mennään niihin korkeampiin kertaluokkiin. Ja niin tehdään myös nyttenkin. Eli otetaan sitten vain korkeamman kertaluvun differentiaaliyhtälöt. Muodostetaan niistä yhtälöpari.
ja katsotaan, mitä sieltä sitten tulee meille eteen. Eli nyt sitten lasketaan toisen kertaluvun osittaisdifferentiaalit, osittaiserivaatet tästä meidän häiriöstä psi. Eli nyt sitten do psi tai do toiseen psi per do z toiseen, niin on sitten ihan vaan ketjusääntöä käyttämällä niin tämän näköistä. Eli ihan vaan sijoitetaan tuonne psiin edelleen tuo meidän alkuperäinen funktio, ja sitten muistetaan laskea tuo osittaisderivaatio tuosta z-pilkusta. Ja mehän tiedetään, että tässä tapauksessa se on ykkönen, niin sieltähän ne supistuu pois joka tapauksessa, että sieltä tulee ihan samannäköistä mitä aiemminkin käytännössä. Tuon ajan suhteenhan meillä nyt on vähän mielenkiintoisempaa, koska siellä oli se plus-minus v-termi, niin katsotaan miten sille käy. Jos nyt siis lasketaan toinen osittaisderivaatta ajan suhteen tästä meidän aallosta psi, niin nyt mitä meillä on, niin meillä on sitten tuo plus-minus v-termi siitä ensimmäisestä osittaisdifferentioinnista, ja sitten meillä on edelleenkin tämä toisen kertaluokan derivaatan laskeminen tästä funktiosta f, ja sitten vastaavasti ketjusäännöllä tämä dot z per dot t-termi sieltä. Ja nyt me nähdään tuo dot z-pilkku, niin sen osittaisderivaatta ajan suhteen, niin sieltähän tulee toinen tuommoinen plus-miinus v-termi ulos. Eli mitä meillä nyt sitten on, niin meillä on tämä do psi per do t, niin se on plus-miinus v kertaa do psi per do z-pilkku. Ja tästä kun me lasketaan sitten se toinen osittaisderivaatta, niin mehän voidaan vaan laskea tämä ihan brute force -menetelmällä, eli mitä me sieltä saadaan, niin me saadaan tuolta nyt, että meillä on tämä alkuperäinen osittaisderivaatta, ja sitten sitä vielä lasketaan sitten toinen osittaisderivaatta. Eli siitähän tässä nyt niin kuin on kyse. Eli nyt kun tämä lasketaan läpi, niin mitä tätä nyt sitten nähdään, niin sieltä tulee tuo plus-minus v-termi potenssiin 2. Ja sitten meillä on edelleen tuo do f per do z-pilkku tuolla toiseen. Näin. Eli nyt nähdään, että aika samaltahan tämä näyttää mitä aikaisemminkin, mutta nyt sen sijaan, että meillä olisi vain plus-minus v-termi, niin meillä on plus-minus v potenssiin 2, joka sitten alkaa ollakin jo symmetrinen tuon etenemissuunnan valinnan suhteen, eli ei olla enää koordinaatistosta riippuvaisia tässä tilanteessa. Eli jos otetaan vielä pikaisena kertauksena, tämä saattaa olla vähän haastavaa ehkä tämä osittaisdifferentiointi tai osittaisderivointi näin pikaisesti, niin palataan tähän aiempaan osittaisaikaderivaatteet. Eli meillä on tämä aallon psi osittaisderivaatta ajasta. Aikaisemmin me saatiin laskettua jo se ensimmäinen osittaisderivaatta. Ja se oli se plus minus v kertaa do f per do z pilkku. Eli käytännössä tämä termi, ja siihen sitten lasketaan siitä vielä tuo toinen aikaderivaatta. Ja nyt me lasketaan vaan se aikaderivaatta, ja mitä me sieltä sitten saadaan. Me saadaan edelleenkin meillä tuo plus minus v-termi, ja me lasketaan osittais aikaderivaatta tuosta do psi per do z-pilkku termistä. Ja mitä sieltä tulee, niin sieltähän me saadaan toinen tuommoinen osittaisderivaatta tuosta funktiosta f. Eli ihan nyt vaan sijoitetaan tuonne do psiihin nyt sitten se meidän funktio f, ja sitten lasketaan se derivointi, se derivaatta. Eli siis ihan vaan osittais, tai siis ihan vaan usean funktion muuttujien derivointisäätöjä käyttäen, niin lasketaan tämä asia tänne. Jos tämä tuntuu jotenkin hankalalta, niin ottakaa kuule itse vaan kynä ja paperi käteen ja suorittakaa tämä lasku itse. Miettikää, mitä tässä tapahtuu, niin sieltä te näette sen, että ihan johdonmukaisesti tämä tältä tulee. Käyttäkää hyödyksi niitä aiempia osittaisderivaatteja, niin näette sitten ehkä aavistuksen nopeammin, miten tämä toimii.
Mutta no niin, mennäänpä sitten takaisin itse asiaan. Eli nyt me voidaan ottaa nämä kaksi yhtälöä, tämä meidän yhtälöpari, ja me voidaan yhdistää edelleen tästä näin sitten nämä yhteen, yhdeksi yhtälöksi, ja silloin me saadaan aaltoyhtälö aikaiseksi. Eli jos nyt katsotaan näiden kahden yhtälön tuolla oikeilla puolella olevia termejä, niin me nähdään, että nehän näyttää aika samalta. Eli me käytännössä vaaditaan sitten, yhdistetään ne, yhdistetään vaikka tuo ylempi yhtälö tuohon alempaan yhtälöön, niin saadaan sieltä suoraan sitten se aaltoyhtälö. Eli sieltä saadaan sitten suoraan tuo do toiseen psi per do z toiseen on yhtä suuri kuin 1 per v toiseen per sitten do toiseen psi per do t toiseen. Eli täältä me saadaan se aaltoyhtälö ihan suoraviivaisesti muodostettua. Eli mistä me lähdettiin liikenteeseen? Palataanpa takaisin vielä eteenpäin vähän asiaa, niin me otettiin mielivaltainen häiriö, jota kuvasi tuo funktio f. Ja me pistimme sen häiriön etenemään plus miinus z-suuntaan muuttamatta muotoaan. Ja me pistettiin se häiriö etenemään tuolla nopeudella v. Ja sen jälkeen se matematiikka menee siihen muotoon. Että jos me lasketaan niistä nuo osittaisderivaatat ja yhdistetään sitten tämmöinen yksittäinen aaltoyhtälö, niin saadaan tämmöinen differentiaaliyhtälö. Ja jos me löydetään joku ratkaisu, joka toteuttaa tämän differentiaaliyhtälön, eli joku psi, joka siis vastaa tuota funktiota f, jos se funktio toteuttaa tämän aaltoyhtälön, me tiedetään, että sillä on ne ominaisuudet, että se etenee sinne plus miinus z-suuntiin sillä nopeudella v. Eli se on se pointti. Eli me etsitään ne keinot. Me etsitään tämmöinen aaltoyhtälö, jonka avulla me voidaan sitten löytää niitä ratkaisuja, jotka toteuttaa ne vaatimukset, jotka meillä on sille aallolle. Ja nyt niin kuin nähdään, niin tämän aallon täytyy olla käytännössä kahdesti derivoituva, koska meillä on toisen kertaluvun differentiaalioperaatioita tässä näin. Eli jossain määrin me myös nähdään ihan samalla, että tällä aallolla pitää olla jonkinlaista sileyttä. Siltä pitää löytyä kahden toisen kertaluokan derivaatat, paikan z ja ajan t suhteen. Eli siinä mielessä me myös opitaan tässä jo ihan paljonkin asioita, että me nähdään, että aallot eivät voi olla semmoisia jotenkin mielivaltaisen teräviä, että niissä ei voi olla mielivaltaisen nopeita muutoksia, että se pitää jossain määrin olla niin kuin sileä, niin sanotusti. Mutta tämä oli tämän kertainen luentomme, videomme lukuun 3.2 aaltoyhtälö, ja jatketaan sitten seuraavassa videossa luennossa, niin sitten lukuun 3.3, eli käsitellään sitten harmonisia aaltoja, jotka sitten ovat yksi yksinkertaisimmista ratkaisuista tälle aaltoyhtälölle. Mutta kiitoksia, että katsoitte ja kuuntelitte tämän näin, ja pikaisiin palaamisiin sitten sen seuraavan luennon tiimoilta. Kiitoksia tästä. Kiitti, moi.